että kuka menettäisi, vaikka täynnä tuskaa, tämän älyllisen olennon. Ne ajatukset, jotka vaeltavat läpi ikuisuuden, hukkuakseen mieluummin nielettyinä ja kadonneena, luomattoman yön leveässä kohdussa tuon. Kohtalo on myös uudelleen syntymisen ilo. Taistelussa on liittynyt. Joukko on pahoja heidän suorassa komennossaan. Myyjäorganisaatioon. Sotilaiden voima on valmiina lepäämään. Vermojen hallinnassa suuri saavutus. EVA-yksikössä yksin on avain ihmiskunnan lopulliseen kohtaloon. Mutta lopullinen valinta tarkoittaa tuntemamme maailma on yhdellä nuorella miehellä. Ateuden ja petoksen ulkopuolella. Vihan ja halun. Tuolla puolella on tuskan ja kuoleman takana lopullinen ilmestys. Lopullinen valinta.